Böö ja hyvää huomenta. Tässä ajellaan ID-bussilla ja peräkärryllä ennen sian pieremistä kohti Kotkaa. Ja tähän on nyt syynsä, miksi ajelen jarrullisella peräkärryllä ja bussilla kohti Kotkaa ennen sian pieremistä. Ja se liittyy näihin peräkärryhommiin sähköautojen kanssa. Nimittäin varmaan aika moni ajelee sillä sähköautolla vähintäänkin se 750 kilon mökkikärry perässä. Tuleeko katsottua, että riittääkö se sun B-kortti siihen yhdistelmän vetämiseen? Nimittäin jos se yhdistelmä massa menee yli 3,5 tonnin, sitten aletaankin tarvii vähän lisää kirjaimia sinne ajokorttiin. Beni latausasema osaa kuormanhallinnan ja aurinkopaneelit. Katso lisää scanoffice.fi. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Tähän saattaa olla yksi poikkeus, nimittäin pakettiautolla saa ehkä vetää jarrutonta 750 kilon kärryä, mutta mä en ole ihan varma tästä poikkeussäännöstä ja aion ottaa selvää vielä tämän videon aikana. Mutta mulla tää homma lähti tietysti siitä, kun mulla on tää ID-bussi ja tämän kokonaismassa on yli 3000 kiloa, niin se tarkoittaa sitten, että ihan tuo jarrutonkin peräkärryn kanssa niin tämä menee yli 3,5 tonnin, mikä on se B-kortin raja yhdistelmämassa. Ja sitten kun mulla on vielä tommonen 1900 kilon autotraileri, mitä mä myöskin mielelläni aika usein, no ei nyt usein, mutta aina silloin tällöin vetelisin, niin eihän tää mun kortti riitä alkuukaan ja itse asiassa ei ole riittänyt tähänkään asti. No en mä sitä ole kyllä pahemmin vedellytkään tässä viime vuosina. Voi olla, että mä olen joskus vähän laittomasti vetänyt sitä kärryä silloin, kun mulla oli se sininen vanha transitti, mutta onneksi siitä on jo yli 10 vuotta, että rikos on jo vanhentunut. Mutta siis silloin mä laskeskelin niin kuin todellisten massojen, eli niiden massojen, jotka oli sillä hetkellä siinä kärryssä, niin silloin mä laskeskelin, että se riittää siihen. Mutta kun sitä ajokorttia tai ajo-oikeutta ei katsotakaan sen realistisen, sen hetkisen painon mukaan, vaan niiden ajoneuvoyhdistelmän osien kokonaismassojen mukaan. Eli jos mulla on vaikka 2000 kilon vetoauto ja sitten kokonaismassaltaan ja sitten mulla on 2000 kilon kokonaismassalta oleva autotraileri, niin silloin se yhdistelmämassa on 4000 kiloa. Vaikka siinä se peräkärry olisi tyhjä ja se itse painaa oman massaltaan 400 kiloa. Eli se todellinen kokonaismassa olisi vaikka 2400 kiloa tai vähemmän. Mutta silti se ajo-oikeus katsotaan ajoneuvoyhdistelmän kokonaismassan mukaan. Ja tässä mulla on ainakin mennyt tämä ajattelu pieleen. Ja sen takia nyt tässä on ollut jo pidemmän aikaa mielessä, että nyt pitäisi ajaa tämä BE-kortti, eli pikku E. Ja tässä on semmoinen harmittava puoli, että mä oon sitä ikäluokkaa, että mä olisin saanut sen silloin joskus, olisiko se ollut 90-luvulla, niin pelkästään sillä, että mä olisin hakenut uutta ajokorttia silloin, kun tuli tämä korttiuudistus tässä kohtaa, niin sen olisi saanut vaan sillä, että laittaa hakemuksen sisään ja maksaa jonkun 60 markkaa siitä uudesta kortista tai jotain vastaavaa, niin naurettavaa. Mutta eipä tullut silloin otettua, kun mietin silloin, että en mä tule koskaan ajelee minkään peräkärryn kanssa, kun mä olin silloin opiskelija, eikä tiennyt vielä maailmanmenosta eikä itsestäni mitään, niin luulin, etten tulisi ajaa peräkärryn kanssa ja aika paljon on kyllä tullut vedeltyä kaikenlaista romua ympäri Suomea. Täytyy sitten vanhoilla päivillä alkaa vielä opiskelemaan ja ajella tää kortti. Ja nythän tää tietysti lähtee siitä, että haetaan ensin, mikähän se oli, ajokorttilupa. Varmaan täytyy korjata se tähän, mä en muista. Mä oon niin huono nimimuisti. Mutta siis tavallaan lupa siihen, että voi niinku hakea tätä korttia ja mennä teoriakokeeseen. Ja se maksoi jonkun muutaman kympin, pistetään tähän alle. Tää on taas kestänyt muutaman viikon tääkin prosessi, niin mä en nyt ihan tarkkaan ei ole tuoreessa muistis nämä hommat. Sitten kun sulla on se ajokorttilupa, niin sitten sen jälkeen otin sitten netistä sellaiset
harjoitteluluvat sellaiseen nettiportaaliin, jossa on sitten näitä teoriakokeen tehtäviä. Ja siinä sai kyllä aika monta tuntia painella niitä tehtäviä läpi. Mä kyllä testasin sen teoriakokeen. Siellä oli siis sellainen testiteoriakoe ihan siinä heti, kun mä hankin sen. Ja mä olisin päässyt läpi siitä jo silloin ekallakin kerralla. Mä sanoisin, että se johtuu nyt ainoastaan siitä, että mä oon tässä jolle vanhimmalle pojalle opettanut mopokortia, kevarikortia, autokortin, niin silloin joutuu vielä itsekin käymään ne teoriakokeet joka kerta uudestaan. Ja sen takia varmaan ne oli sit suunnilleen tuoreessa muistissa, että kyllähän tässä niin kuin mullakin on ajokortti ollut jo yli 30 vuotta, niin ne on vähän ne muuttunut ne liikennemerkit ja moni asia on kyllä hyvä vähän niin kuin tuoreistaan muistia. Mutta tein sitten sitä portaalia ja sitten menin sinne teoriakokeeseen ja mennään kattoo miten siinä kävi. No niin, nyt ollaan sitten menossa teoriakokeeseen, jonka varasin senkin tietysti netistä. Ja sitä ennen olin tietysti harjoitellut niitä BE-teoriakokeen tehtäviä. Nyt kyllä jännittää aika lailla, että onko ne sitten kuitenkaan ihan samantasoisia ne ennakkotehtävät. Mä muistan jostain aikaisemmasta pojan opetuslupajutusta, mitä jouduin käydä silloin teoriakokeita. Ne ei sitten kuitenkaan ollut ihan saman tyyppisiä ne tehtävät, mutta katsotaan nyt miten nykyään sitten. Ainakin totta kai ne kuvat on aina ihan eri lailla tehty. Että eihän tässä nyt tietysti ole, kun maksaako se nyt 40 se teoriakoe, että jos ei siitä nyt sitten pääse ekalla läpi, niin ehkä sitten tokalla. Ei se nyt sillain niin vaarallista on, vaikka ei pääsisikään läpi, mutta kyllä se tietysti vähän syö miestä, jos sitten joutuu tulla uudestaan. Wish me luck. A few moments later. No niin, nyt on tehtävät tehty ja läpihän se meni. 2 virhettä siellä oli. Sikäli niin kuin hyvä fiilis jäi ja itse asiassa näyttäisi, että tuossa pihalla on vielä tuommoinen harjoittelupaikkakin, mutta ne oli onneksi ne tehtävät hyvin samanlaisia kuin ne harjoitustehtävätkin. Ei niissä suurta eroa ollut. Siis oli se, tietysti ne kuvat oli ihan erilaiset, ne oli tehty jollain tietokoneella täällä testissä ja sitten se se harjoittelussa ne oli oikeita valokuvia. Siinä oli joku aika, en tiedä, ei mun se aika tullut täyteen, mutta siinä oli aika monta tehtävähän siinä oli. Täällä on muuten tämmönen käytävä sitten, missä se ajoharjoittelu myös tehdään. Eli tässä on keiloilla tehty tämä, mihin pitää peruuttaa. Eli tässä ilmeisesti ajetaan ensin etuperin tänne ja tää on vähän leveämpi sitten tää, mistä lähdetään. Ja nyt sitten tästä pitäisi nyt sitten lähteä peruuttamaan tonne sen kärryn kanssa. No kuvitteellisesti nyt tässä peruuttelen, teen jo kuivaharjoittelua. Kyllä se varmaan menee. Ehkä voi harjoitella, kun on omatkin keilat olemassa, niin voi sitten vähän treenata. Mutta nyt mulla on vaan se ongelma, että kun mulla ei ole itsellä sellaista umpinaista kuomukärryä, täältä tuli siis hyvät ohjeet, millainen pitää ajoneuvo olla ja millainen on sitten tämä käsittelykoe ja ajoneuvon vaatimukset, ajoneuvoyhdistelmän vaatimukset. Vetoauton tulee olla manuaali automaattivaihteinen B-luokan ajoneuvo. Perävaunun rekisteröidyn kokonaismassan on oltava vähintään 1000 kiloa ja todellinen massa vähintään 800 kiloa. Jos oma massa on alle 800, pitää kuormata. Ja pitää tietysti olla asianmukaisesti kuorma kiinnitetty. Vetoauton ja perävaunun yhteenlaskettu kokonaismassa tulee olla yli 3,5 tonnia. Talvirenkaiden käyttöaikana on oltava talvirenkaat myös peräkärryssä. Tässä ei puhuta kyllä siitä kopista mitään, mutta kyllä sen aika monesta kohtaa on sen nähnyt, että se pitää olla umpinainen koppa ja se pitää olla yhtä korkea kuin autokin, ettei sieltä näe sitten sen yli. Ja käsittelykokeessa sitten peruutetaan, irrotetaan ja kiinnitetään takaisin. Jotenkin mä luulen, että se menee paljon helpommin. Et nyt tässä on tää suuri ongelma löytää se peräkärry. Mä kysyin vielä, että sinne saa sinne ajokokeeseen ajaa, vaikka ei olekaan sitten ajokorttia vielä, niin saa ajaa sen yhdistelmän sinne ajokokeeseen.
Eli nyt mun täytyisi jostain saada lainaksi tai vuokralle sitten sellainen sopiva koppikärry, joka on jarrullinen riittävän painava. Vaan sen sitten laittaa vaikka Twisin kyytiin lisäpainoksi, jos se ei muuta. Mut ihan jees. Onhan noita tullut harjoiteltua, kun sen vanhimman pojan kanssa piti harjoitella. Mulla oli opetuslupa sen mopokorttiin, varten sitten sen kevarikorttiin. Ja olikohan mulla sitten siihen moottoripyörääkin, nyt en enää muista. Tyttären kanssa niin sitten se ajo-opetuslupa olikin sitten vaan semmonen blanketin täyttö, ei tarvinnut edes käydä teoriakokeissa. Että siinä mielessä kyllä näin jälkikäteen ajateltuna tosi hyvä, että piti aikanaan käydä ne teoriakokeet. Kyllä sen huomasi nyt, että niistä oli hyötyä, että onhan noin niin kuin 30 vuodessa muuttunut tai yli 30 vuodessa noin liikennemerkitkin jo, nyt on tullut liikennemerkkiuudistus. Niin ihan hyvä, että pikkusen päivitetään niitä tietoja. Että silleen kun ajattelee, että jos noissa teoriakokeissa on joku 50 tehtävää noin suunnilleen, ja sitten siellä kuitenkin tulee pari virhettä. Että se on niinku tavallaan sallittu se virheiden tekeminen. Mutta ei sitten täällä varsinaisesti liikenteessä, niin täällä olisi oikein varaa niille. Toisaalta sillä varovaisuudella kyllä sitten korjaa monia virheitä, jotka nyt sitten sattuisi tulleen. Siis muidenkin virheitä. Sehän tuossa nyt kun oli jossain tehtävässäkin, että vaikka sulla on vihreä valo, niin silti pitää varovasti ylittää se tie tarkkailla, että onko muut huomannut, että se ei ole välttämättä aina niistä omista taidoista kiinni se liikenteen turvallisuus. Ja toivottavasti sitten joku myös ennakoi ne mun mokat joskus. Kyllä niitä aina välillä kuitenkin tulee, ei sille voi mitään. Eli sehän meni läpi ykkösellä ja no sitten mä heti siinä sitten samana päivänä varasin tämän käsittely- ja ajokokeen tonne Järvenpään ajovarman konttorille ja sitten lainasin ystävälliseltä Jaakolta tämän saman peräkärryn, mikä nytkin on perässä, tollanen umpinainen yli 1000 kilon peräkärry. Ja sitten käytiin vielä Jaakon kanssa lastaamassa renkaat sinne kyytiin. Ja mentiin sinne konttorille ja niin siis itse asiassa sitten vielä mä olin vähän epävarma, että tarviiko olla rekisteriote. Ja sitten Jaakolta ei heti löytynyt sitä rekisteriotetta, niin sitten Jaakko ystävällisesti tuli sinne konttorille varmuuden vuoksi, että jos tarvitaan rekisteriote, niin hän sitten tulostuttaa sen siinä samalla. Mutta siinä sitten samalla ilmeni, että mulla ei ollutkaan aikaa siellä sinä päivänä, vaan se oli vasta 3 viikon päästä. Mä olin jotenkin tyrinyt sen varauksen ja katsonut väärän päivämäärän. Ja ei niitä aikoja siis täällä pääkaupunkiseudulla nyt ole tässä lähiviikkoina. Ja sen takia mä oon nyt menossa tässä Kotkaa, koska siellä oli nyt parin päivän varoitusajalta löyty hyvinkin aikoja. Niin kyllä mä kattelin kaikki Tampereet ja Lahdet ja lähikunnat, Porvoot, Lohjat, mutta ei missään ollut aikaisemmin kuin Kotkassa. Eli sen takia nyt sitten ajellaan Kotkaa. Ja joku mietti, että no saako ajaa ajokokeeseen nyt, vaikka ei ole vielä sitä korttia, niin kyllä mä sen varmistin sieltä konttorilta, että näin saa tehdä. Eli se on nyt sitten Kotkassa se mun ajokoe, niin sitten kai mä saan sinne Kotkaa ajella ilman korttia. Toivottavasti takas tullessa sitten olisi jo se kortti. No niin sitten tuossa käsittelykokeessa, niin siinä siis tämä yhdistelmän massa pitää olla yli 3,5 tonnia ja toi kärry pitää olla jarrullinen, vähintään niin kuin 1000 kilon kokonaismassa ja siellä pitää olla vähintään 800 kiloa todellista kuormaa, tai siis todellinen kokonaismassa pitää olla 800 kiloa. Siellä nyt varmaan joku liikenneopettaja on ihan hermostunut, kun mä puhun ihan vääriä termejä vähän väliin, mutta kyllä te varmaan ymmärrätte, mistä on kyse. Ja sitten vielä semmoinen vaatimus, että se ei saa olla mikään avotraileri, vaan se pitää olla tollainen umpinainen kärry, joka on yhtä korkea kuin ajoneuvo ja saman levynenkin. Ja toi on nyt todella hyvin samankorkuinen ja samanlevyinen ja tää mun yhdistelmäpituus taitaa olla aika tasan 10 metriä. Ja nyt sitten kokonaismassa on 4200 kiloa. No niin, nyt mennään Jaakolta hakemaan kärryä. Morjesta. Moro. Ystävällinen Jaakko on luvannut mulle taas kärryä lainaksi jo toisen kerran.
eiköhän se tällä kertaa Tää on aika onnistu sitten. kiva kärry kyllä niin kuin sähköauton kanssa, kun tää on vähän viivasempi kuin noi peruskärryt. Niin tälle ei pitäisi varmaan kulutuskaan olla kovin paha. Joo, se mulla oli tässä silloin ajatuksena, kun mä tämän hankin, että se tekisi semmoisen hyvän aerodynaamisen paketin tosta yhdistelmästä niin, että se kulutus ei tosiaan nousisi hirveästi, mutta tilaa olisi kuitenkin paljon. Et se mikä tässä on mielenkiintoista, niin tää on niinku matalammalla tää lattia kuin normaalissa peräkärryssä, niin toi tilavuus on tosi suuri tuossa kopissa, vaikka se on tommonen kompaktin kokoinen ulkomitoiltaan muuten. Joo. Se pitäisi olla nyt sitten 800 kiloa vähintään, niin paljon tää painaa itsessään? Tää oli muistaakseni joku 455. Joo. Näin mä muistasin tarkalleen. Niin mutta pitää laittaa on, jotain kyytiä. Onko sulla jotain kuormaa sinne? no kyllä me nyt sinne voidaan laittaa tosta vaikka vähän rengasta jotain kyytiin sinne. Ai niin, sulla on siinä noita kasoja vaikka kuinka. No niin. joo, tossa on noita No niin. vanhojen romujen renkaita. Ja... Nyt mun täytyy lopettaa, että mä nyt tässä vaan kattele, kun sä teet töitä. Mutta jos me laitetaan tähän niinku 300-350 kiloa, niin sit se pitäisi riittää. sit se olisi niinku se vaadittava Joo. massa. Niin tänne voidaan heitellä kamat kyytiin ja sitten kärry bussin perään ja testaamaan kulutuksia. Sä voit samalla mitata, mitä se kuluttaa Joo. nyt sitten. All right. Jatketaan tästä hommia. Yes. Ja mä oon siis aika monta kertaa varmaan laittomasti ajellut tällaisella liian painavalla yhdistelmällä ilman eetä, mutta ei ole kertaakaan pysäytetty peräkärryn kanssa. Että se on kyllä aika ihme juttu, että tosi vähän pysäytellään, mutta tuolle Rantasen Antillehan tässä kävi just muutama vuosi sillä, että hän taisi ID4 vetää sellaista pientä jarrullista asuntovaunua ja se meni sitten ihan muutaman, olisiko ollut peräti 100 kiloa tai 150 kiloa yli siitä 3,5 tonnista. Ja poliisi pysäytti, koska hän jo haistoi, että tässä kun on sähköauto kyseessä ja jarrullinen peräkärry, niin tässä saattaa kokonaismassat mennä yli. Ja niin vaan napsahti, Antille tuli sakot ja kortti lähti moneksi kuukaudeksi. Ja nykyään siitä kortista ajosta niin tulee ajokieltoa. Tämä ei ole mikään niinku leikin asia ajella ilman sitä E-kirjainta siellä kortissa, jos on vähänkin painavampi peräkärry ja vetoauto. Nämä sähköautot on yllättävän painavia sen akkupaketin vuoksi ja sen takia se napsuu aika helposti se 3,5 tonnin raja. Niin kannattaa nyt tarkistaa se oman yhdistelmän kokonaismassa ja hoitaa asiat kuntoon ennen kuin sitten ajetaan fillarilla koko kesä. Täytyy sanoa, että muutenkin on kyllä ihan hyvä kerrata noita teoriajuttuja, kaikkia väistämissääntöjä ja ennakoivan ajojuttuja. Mä sanoisin, että ei olisi huono, niin kuin, vaikka tulisi vähän semmoinen pakollinenkin joskus, että vaikka 30 vuoden välein vähän tuoreistettaisiin sitä teoriatuntemusta. Mutta nyt sitten ajellaan tässä vähintään 1,5 tuntia, varmaan melkein 2 tuntia menee nyt, kun tietysti tällä jarrullisilla kärryllähän ei saa sitten mennä kuin 80, niin sitten tää on vähän hitaampaa matkantekoa. Tuossa motaria on kuitenkin suurin osa tiestä, niin Google Maps olisi ollut mielellään sitä mieltä, että 1,5 tuntia, mutta eipä taida mennä 1,5 tunnissa nyt tänään tää reissu. Kyllä mua aika paljon jännittää tää. Siis en mä nyt sitä käsittelykoetta jännitä niin paljon, koska mä oon nyt kuitenkin muutama 100 kertaa tällaisen kärryn peruuttanut pahempiinkin paikkoihin kuin se 90 asteen kulma, mihin se pitää sitten ajaa, ja siinä on kuitenkin aikaa ihan hyvin, että ei ole kiirettä. Eli siis käsittely ja ajokoe, niin siinä on ensin käsittelykoe, jossa pitää peruuttaa tämä yhdistelmä sellaisen 90 asteen kulmassa olevien keilojen väliin, ja sitten se vielä se sisäkeilan paikka vähän muuttuu riippuen siitä, että onko yli 11 metrinen yhdistelmä vai alle, ja nyt mulle tulee se lisäkeila, koska tää on alle 11 metriä. Eli se pitää peruuttaa niin kuin 90 asteen kulman taakse ja sitten irrottaa toi kärry. Tietysti tehden kaikki oikeassa järjestyksessä, eli jarru päälle ja laitetaan pyöräkiilat. Sitten irrotetaan kaapeli, irrotetaan se
vaijeri, se turvavaijeri, joka sitten, jos kärry ei olisi jäänyt koukkuun, niin se sitten laukaisee sen jarrun päälle. Ja sitten veivataan se auton koukusta irti se kärry ja siirretään vähän autoa ja peruutetaan uudestaan siihen koukkuun, jonka jälkeen sitten nämä hommat tehdään toiseen suuntaan. Eli laitetaan peräkärry koukkuun kiinni, kiinnitetään se turvavaijeri, kiinnitetään kaapeli ja sitten otetaan ne pyöräkiilat ja käsijarru pois ja sen jälkeen tarkistetaan vielä valojen toiminta. Ja muutenkin, että ajoneuvo on valmiina sitten liikenteeseen, eli katsotaan, että valot toimii ja että kuorma on sidottu asianmukaisesti. Ja tämän jälkeen sitten on vielä ajokoe, eli sitten ajellaan siellä ympäri Kotkaa ilmeisesti. Ja tähän kaikkeen on varattu noin tunnin verran, eli taisi olla vartin verran sitä käsittelykoetta ja sitten varmaan semmoinen reilu puolisen tuntia sitä ajokoetta. Se täytyy vielä varmistaa, että saako nämä kaikki ajoavustimet olla käytössä siinä ajokokeessa. Lähinnä ylinopeusvaroitin on kyllä ihan hyvä olla, koska se saattaa aika helposti lipsahtaa vähän yli sen sallitun nopeusrajoituksen. Mutta nyt jatketaan matkaa. Tässä on vielä aika pitkä tovi istuttavana ennen kuin ollaan Kotkassa. Niin, yksi hyvä vaihtoehtohan on tähän itseopiskeluun on mennä autokouluun jo ihan senkin takia, että tuollaisen sopivan jarrullisen kuomukärryn löytäminen vuokramarkkinoilta niin on aika vaikeaa. Mä muutamaan firmaa soittelin, että olisiko löytynyt esimerkiksi Heinolasta tai Lahdesta sellainen kärry, niin ei vaan löydy. Autokoulun kautta niin niillä on aina sopivat välineet siihen ja muutenkin sitä tietoa, että kyllähän tässä niin kuin näin itse opiskellen, niin pikkusen on sellainen nytkin sellainen vähän jännittynyt olo, että onko mulla nyt ihan varmasti oikeanlainen yhdistelmä tähän ja osaanko mä nyt varmasti tehdä kaikki oikein siinä ajokokeessa ja käsittelykokeessa, niin tällaisia tulisi paljon varmuutta siellä autokoulussa. Ja jossain taisin nähdä sellaisen mainoksen, että olisiko ollut 250 € ja siihen kuuluu 1 tai 2 ajotuntia. Ja se varmaan riittää, jos nyt vähänkin on kärryä aikaisemmin peruutellut, niin sitten se 1 ajotunti on varmaan ihan riittävä. Et käydään läpi sitten ne tyypillisimmät kompastuskohdat. Että voisin suositella kyllä, että menee autokouluun ja en tiedä, olisiko autokouluillakin sitten vähän joku ohituskaista noihin käsittely- ja ajokokeisiin, että ne pääsisi vähän livakammin sitten sinne. No nyt kun tässä ajellaan sitten ID-bussilla, uudella ID-bussilla ja tuollaisella aika hookkaalla Debonin jarrullisen peräkärryn kanssa, niin nythän on tietysti kiva katsoa myös kulutusta, kun on tällä vähän pidempi legi. Nyt ollaan ajettu 74 kilometriä ja yllätykseksi kulutus on vaan 28,2. Mä veikkaan, että se tulee just siitä, että nämä on hyvin samankorkuiset ja toi Deboni on aika sutjakkaan muotoinen tuosta etureunasta, että se on hyvin pyöristetty, niin sen kulutus on aika pieni. Et jos mä ajasin tätä motoria 102-30, niin toi kulutus olisi luultavasti aika sama. Siinä 26 ja 28 välillä. Eli ei toi kulutus nyt niin kuin sillain, tietysti nyt nopeus on sitten paljon vähemmän, mutta maltillisella ajonopeudella niin kulutusta saa kyllä kärryn kanssakin pidetty ihan kohtuullisena. Eli mitäs tuolla nyt sitten pääsis? Sitten pääsis semmoisen 250 kilometriä nyt tällä kulutuksella. Sehän on ihan hyvä taukoväli. No niin, nyt ollaan sitten lähestymässä Kotkan ajovarman asemaa ja mä oon tässä vähän pikkusen varmistellut näitä lähiseutuja, vähän ajellut tässä muutaman korttelin ympäri, kun tässä on aika paljon tasa-arvoisia risteyksiä ja tässä on jopa yksi tämmönen stop-merkki, jotka mulle on tosi vaikeita. Tässä kuulemma rouva lohikäärme on terottanut mua, että 3 sekunniksi pitää pysähtyä aina stop-merkille. Ja sitten täällä on noita tasa-arvoisia tosi paljon, että nämä on mulle pahoja. Mä oon vähän niissä ollut huolimaton. Mutta 9 mulla on tossa aika, niin katsotaan sitten miten siinä käy.
kuinka tiukka piposta täällä on sitten nämä vastaanottavat insinöörit. Toisaalta kyllä mä silleen niin tää ajoneuvohallintaan luotan, että se on hanskassa, mutta ei se paljon tarvi, kun jättää jonkun tasa-arvoristeyksen epähuomiotta. Niin se on sit siinä. Mut nyt mä meen. Wish me luck. No niin, nyt on ajokokeessa käyty ja ihan siis siinä oli se ensin se käsittelykoe. Valitettavasti nyt en kuvannut kahdesta syystä, koska suorituksen vastaanottaja vähän niin kuin toivoi, ettei kuvattaisi, mitä tietysti kunnioitetaan, ja sitten mä myös ajattelin omaa keskittymistä, että mä en halua nyt sitten sotkea mun keskittymistä sillä, että mä miettisin niitä kameroita. Eli ajokoe oli se, että perutettiin nurkan takaa sellaiseen vähän kapeampaan solaan ja se piti sitten saada siihen suoraan se yhdistelmä ja irrottaa kärry ja sitten ajaa takaisin sinne kulman taakse ja peruuttaa uudestaan siihen kärryyn ja aika oli 15 minuuttia. Se meni ihan hyvin, ei ollut mitään ongelmia siinä. Sitten oli sellainen puolen tunnin ajelu tässä Kotkan seudulla ja se meni ihan lepposasti, oli oikein mukava tämä suorituksen vastaanottaja. Hän jopa tunnisti mut heti siinä, kun tuli noutaa mua sieltä aulasta, että näyttää tutulle miehelle. Ja siinähän sitten vähän turistiin muutakin, mitä mä vähän jännitin kyllä, että jos nyt tästä turistaa hirveästi, niin sitten mulla jää joku huomiotta, joku juttu. Ja melkein tuli hylsy, voi sanoa, että oli kyllä lähellä. Siellä oli yksi tasa-arvoinen risteys täällä Kotkan eteläpuolella ja ihan niin kuin viime tingas huomasin, että sieltähän tulee auto oikealta ja ehtisin pysäyttää, että ei tullut hylsyä sit siitä. Käytiin vähän liikennevaloissa ajamassa ja se varmaan se puoli tuntia siinä meni. Et se meni ihan hyvin sit kuitenkin. Vähän oli ehkä jossain kohti muutama kilometri liikaa nopeutta, mutta huomasin sen kyllä itse. Ei mitään pahoja virheitä tullut. Eli oli nyt sitten hyväksytty suoritus ja nyt mulla on sitten tällainen väliaikainen paperi, missä sitten on noin tarvittavat kirjaimet ABE. Eli homma on nyt paketissa ja nyt kuulemma sitten noin viikon sisällä pitäisi tulla se uusi kortti postiin ja se ajokorttilupamaksu, mikä siinä alussa piti maksaa, niin kortin hinta sisältyy just siihen, että nyt ei tule enää lisää maksuja tästä. Mä laitan nyt sitten tähän kaikki nämä kustannukset, mitä tästä hommasta näin itse opiskellen tuli. Et sitten varmaan jos menee sinne autokouluun, niin se olisi se 250 enemmän. Mutta ja mitä mulla meni nyt tässä sitten reilu puolitoista viikkoa tähän hommaan siitä, kun mä hain sen ajokorttiluvan ja aloitin sen harjoittelun, ne teoriakoeharjoittelut ja sitten viime viikolla kävin siellä teoriakokeessa ja nyt sitten tällä viikolla tiistaina tässä ajokokeessa. Et ei se kyllä sen aika nopeastikin saa suoritettua, jos tarvii, jos on kiire. Niin sanoisin, että alle viikossa sen hoitaa, jos löytyy vaan noita aikoja näihin ajokokeisiin sopivasti. Ja pienemmillä paikkakunnilla löytyy paremmin kuin pääkaupunkiseudulla. Mutta tämmönen tapaus tällä kertaa. Nyt mulla on sitten vielä 1,5 tuntia palautan kärryn ystävälliselle Jaakolle ja suuret kiitokset vaan Jaakolle kärryn lainasta. Näitä ei nimittäin ihan joka liikkeessä on vuokrallakaan tällaisia sopivia kärryjä. Että se on vähän tuurista kiinni, että on joku tuttu, keltä löytyy sellainen jarrullinen katsastettu huomukärry, joka on riittävän korkea ja riittävän painava. No niin, ja nyt siihen poikkeukseen on siis löytynyt vahvistus. Jos sulla on pakettiauto tai henkilöauto, jonka kokonaismassa on enintään 3500 kiloa, niin sen perään saa kiinnittää tällaisen 750 kiloa maksimissaan kokonaismassaltaan olevan O1-luokan peräkärryn. Mutta nyt tulee se hankala osuus. Aika suuri osa näistä O1-luokan
jarruttomista mökkikuomu peräkärryistä, niin ne onkin nykyään 825 kiloa. Eli siinä on sitten 75 kiloa painoa aisalle ja 750 kiloa akselille, mutta se kokonaismassa on 825 kiloa. Eli sehän tarkoittaa sitä, että henkilöautolla tai pakettiautolla, jonka kokonaismassa on enintään 3500 kiloa, ei saisi vetää tällaista 825 kilosta kärryä, jos se yhdistelmän kokonaismassa menee yli sen 3500 kilon. Eli tässä pitää olla nyt tarkkana. Mulla oli ennen sellainen vähän erilainen pienempi peräkärry jarruton ja se oli 750 kiloa, niin sitä sai vetää sitten pakettiautolla. Mutta nyt tätä kärryä mä en saisi vetää bussilla, jos ei mulla olisi e-korttia, koska se menee yli 3500 kilon ja koska tää on yli 750. Tää on pikku juttu, mutta tää saattaa joku säästää sitten yhdet sakot. Ja ratkaisu tähän voi olla se, että jos valmistajalta saa tähän kärryyn sellaisen rekisteriotteen, jossa se luokittelumassa on 750 kiloa kokonaismassaa, se voisi olla sitten ratkaisu, mutta en ole kokeillut, saisiko tähän, koska nyt en tarvitse sitä. Mutta tälläkin siis saa ajaa B-kortilla, kunhan se kokonaismassa siinä yhdistelmässä ei mene yli sen 3,5 tonnia. Ja kiitokset vaan sinne Kotkaan tälle insinöörille, joka otti vastaan tämän mun ajokokeen, niin hän selvitteli ystävällisesti tätä asiaa mulle, niin pitäisi olla nyt faktat kunnossa. Mutta tästä tuli nyt tällainen video. Tää oli nyt tällainen välttäkää ajokortin menetysvideo, että sähköautoilijoilla on aika suuri riski ton peräkärryn kanssa, että kattokaa nyt tarkkaan ne omat ajoneuvoyhdistelmän kokonaismassat, että jos menee yli 3500 kilon se yhdistelmien kokonaismassa, niin silloin pitää olla vähän lisää kirjaimia, pelkkä B ei enää riitä. Tai sitten valitkaa ajoneuvonne sillä tavalla, että pysyy alle sen 3500 kilon se kokonaismassa yhdistelmällä. Mutta näillä eväillä niin kaikki pysyy kortti taskussa, eikä sitten tule niitä isoja tatteja otsaa, kun onkin 2-3 kuukautta kortti hyllyllä kuivumassa jonkun mitättömän 100 kilon ylityksen takia. Niin käy kommentoimassa, onko sulla riittävä määrä kirjaimia kortissa ja jos ei ole, niin aiotko hankkia. Ja käy kommentoimassa ja käy tykkää videosta ja käy myös harkitsemassa BÖ Plus-jäsenyyttä, koska sitten sinne tulee aina vähän aikaisemmin nämä videot ja saattaa joskus tulla vähän ekstra materiaalia. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Böi böi!